No niin, mun nimi on Timo Närhi ja olen täyttänyt jo 55 vuotta. Eli synnyin vuonna 1952 Joensuun Pielisensuun sairaalassa. Ja kyllä täytyy todeta tässä vaiheessa, että kyllä elämä menee todella nopeasti. Ja varsinkin sen jälkeen, kun vuonna 1970 Ruotsissa, Keski-Ruotsissa, Eskilstynassa, ambulanssin paareilla, Eskilstynan sairaala käytävällä, sain kokea ikimuistettavan kokemuksen omassa elämässäni. Siihen asti olin silloin 18-vuotias ja olin etsinyt tarkoitusta elämälle. Elämä kulki samaa rataa kuin mitä monen suomalaisen elämä tänä päivänä kulkee. Se oli työssäkäymistä, viikonloppuirroittelua ja siihen liittyy sitten kaikki, mitä viina tuo kuvioihinsa mukaan ja näin. Purosin Etelä-Ruotsi oli jäänyt jengielämään ja sitten jengielämä rupesi menemään sen verran rajuksi, että rupesi kavereita tippumaan vankilaan siitä viereltä, niin mä ajattelin, että mä haluan rauhoittaa vähän mun elämää ja ottaa vähän eri suuntaan, mutta kun sinne Eskilstynaan sitten ajauduin velipoikani asunnolle ja sitä myötä sitten työelämään, niin kyllä se sama, vaikka vähän eri kuviot, niin se viina ja siihen liittyvä elämä, niin kyllä se rokotti ja söi miestä, että 18-vuotiaana niin oli todella niin kuin aika lailla puhki elämässä. Mut pysäytti se, että sunnuntai-iltana viikonloppu oli taas piletetty ja viinaa virtasi ja oli kaikkea, mitä siihen liittyy. Niin sunnuntai-iltana oli niin lopen väsynyt ja uupunut, että mä ajattelin, että mä ilmoittaudun sairaslomalle, että mä en mene ensi viikolla ollenkaan töihin. Ja siinä kun oli käynyt sitten siellä kioskilla, silloin ei vuonna 70 ollut kännyköitä, niin menin soittamaan kioskille ja ilmoitin itseni sairaslomalle, niin siitä kun lähdin, niin yhtäkkiä kuulin sunnuntai-iltana ihan selkeällä suomen kielellä sanottiin, ääni sanoi tällä tavalla, Timo, tänä iltana sinun elämäsi muuttuu. Mä pysähdyin ja katsoin oikealle ja vasemmalle, eikä näkynyt ketään lähelläkään, niin mä ajattelin, että mä oon nyt ihan sekoamassa tähän viinajuontiin, että mä rupean jo kuulemaan harhoja. Mut kotiin muutama metri, niin sama toistui toisen kerran. Ja sitten kun se toistui vielä kolmannen kerran, jotenkin mun sisimmässä mä tajusin, että nyt tässä on jotakin yliluonnollista tapahtumassa mun elämässä. Että tämä puhetyyli ja tapa ja se sävy, mikä siinä oli, se oli niin täynnä rakkautta ja sellaista ihmeellistä vaikutusta, että mä tiesin ja tajusin, että nyt jotakin mulle tapahtuu. Ja kun mä siitä jatkoin matkaa, niin oli kiipeämässä viidenteen kerrokseen kerrostalossa ja siellä viimeisellä rappuilla yhtäkkiä silmissä musteni ja siinä sitten olin tuupertumassa sinne rappukäytävään ja nousi sellainen paine tuolta vatsan alueelta, nousi tuohon kurkkuun ja mä maistoin ja se oli verta ja se oli ihan lähellä, että mä rupesin oksentamaan verta. Mä sain pahimman luokan paniikkihäiriön ja ei mennyt happi kulkea, mennäsi tukehtua siihen kohtaukseen ja sen verran sain voimia, että pääsin siihen neljänteen kerroksen. Ruotsalaisille sanoi, että soittakaa ambulanssi, että mulla on tosi hätää. Ja ne näki varmaan mun kasvoistakin, että mulla oli todella hengenahdistusta. Ja 7 minuutissa ambulanssi tuli ja niin mua lähdettiin viemään Eskilstynän keskussairaalaan. Ja siellä rappukäytävässä mä odottelin ambulanssia, niin mä sanoin, että Jeesus, jos sä oot olemassa, niin mä oon valmis antamaan koko mun tulevan nuoren elämäni sulle. Että mä en jaksa enää tällaista elämää, että mä haluan saada jotakin parempaa mun elämään. Ja sama rukoilin vielä siinä ambulanssipaarella, kun vietiin sinne Eskilstynän sairaalaan. Sitten siellä sairaalassa, kun ambulanssipaarelta siirrettiin sairaalan vuoteelle ja siitä lähdettiin viemään mua sinne lääkärihuoneeseen, niin siinä kolmannen kerran pimeni silmissä, niin mä vielä rukoilin tuon saman rukouksen, että Jeesus, jos sä oot olemassa, anna mun syntini anteeksi, mä haluan aloittaa uuden elämän. Ja kun mä tämän olin saanut rukoiltua, niin yhtäkkiä mä tunsin, että semmoinen valtava, käsittämätön, semmoinen lämpövirta meni koko mun olemuksen läpi. Ja sen myötä koko se kohtaus niin kuin jäi siihen. Mä pomppasin ylös siitä ja rupesin kävelemään edestakaisin siinä käytävällä. Ne katteli ihmeissä, kun ne, jotka saatteli mua siinä sairaalan käytävällä, niin että mikä muun meni, kun mä yhtäkkiä kyynelet valuvaan silmistä. Ja mä vaan hoin, että kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Niin sanoin kuvaamaton rauha, sellainen lepo. Ja sellainen ihan niin kuin todellakin niin kuin Raamattu ilmaisee, että ihminen uudesti syntyy ylhäältä. Mä ihan synnyin uuteen olotilaan, uuteen elämään, puhtauteen,
ihanaan vapauteen ja sellaiseen sisäiseen onneen ja harmoniaan ja tasapainoon, jota on kestänyt 37 vuotta. Ja kyllä täytyy sanoa, että se oli mun elämäni ihmeellisin kokemus, kun mä sain todella konkreettisesti kohdata sen Jeesuksen, joka ristillä 2000 sitten kantoi kaikki minunkin epäonnistumiset, synnit ja mitä ikinä mä olikaan tehnyt, niin Jeesus oli valmis siinä hetkessä antamaan kaiken anteeksi. Se, mikä muuhun teki kaikista eniten vaikutuksen Jumalassa, oli se, että mä en kokenut pienintäkään semmoista syyllistävää taikka, että Jumala niin kuin olisi jollakin tavalla painanut mua alas. Mä olin niin epäonnistunut elämässäni niin kuin vain ihminen voi olla. Ja sai kokea, että saa tulla just sellaisena epäonnistuneena, pettyneenä, ahdistuneena, toivottomanakin. Niin sai tulla Jeesuksen luokse ja sai kokea, että Jeesus otti sellaisena vastaan. Ja oli valmis antaa kaiken anteeksi. Ennen kaikkea se valtava rakkaus, niin se mursi niin täysin, että mä sain ensimmäisen kerran elämässäni kokea, mitä on saada itkeä ilon kyyneleitä. Ja niiden kyynelten myötä mun koko sisäinen elämä muuttui, mun ulkoinen elämä muuttui, mun elämäntavat muuttui, mun puhetapa muuttui, ajatustapa muuttui. Mä todellakin niin mä koin sen, että musta tuli täysin uusi luomus. Ja aloin elämään siitä hetkestä ihan uutta, puhdasta elämää. Ja sitä on kestänyt 37 vuotta. Ja mun kokemus on, että tämän 37 vuoden aikana, mitä mä oon seurannut Jeesusta, niin mä en anta sekuntiakaan pois. Jeesus on kaikkea sitä, mitä hän on luvannut ja vielä paljon enemmän. On antanut niin paljon ja antaa myöskin sinulle, joka avaat sydämesi Jeesukselle. Ja mä oikein haastan sua, että jos vaikka et uskoskaan Jeesukseen, niin rukoile ja pyydän, että Jeesus, jos sä oot todella olemassa, niin kuin mä rukoilin siellä ambulanssipaareilla, että jos sä oot kerran todella olemassa Jeesus, niin sä oot ilmesty mulle, osoita ja näytä se, että kuka sä todella oot ja mihinkä sä pystyt. Ja kun sä sen teet, niin varmaan sä tulet kokemaan sen saman, mitä mä oon kokenut. Mä oon todella onnellinen. Mä seuraan Jeesusta. Ja mä tiedän, minkälainen on taivas, koska mä oon 37 vuotta elänyt jo esimakua taivaasta. Ja kerran taivas tulee olemaan valtava paikka ja sinne Jeesus kutsuu jokaista. Sä voit tässä hetkessä avata sydämesi Jeesukselle ja sanoa, Jeesus, anna mulle mun synnit anteeksi. Puhdista minut verelläsi ja tee musta uusi ihminen. Mä voin rukoilla sun puolesta juuri nyt. Kiitos rakastava Jeesus, että sä rakastat joka ikistä suomalaista. Kiitos, että sun veresi vuosi ristiltä alas jokaisen suomalaisen tähden. Ja kiitos siitä, että sä osoitat niille ystäville, jotka nyt juuri seuraavat ja katselevat tätä ohjelmaa, niin sä osoitat, kuinka paljon sä todella rakastat, kuinka paljon sä todella välität. Mä koen voimakkaasti, että siellä on ihminen, joka koet, että sut on hyljätty, sun elämällä ei ole tavallaan mitään toivoa. Sä koet, että sä oot aivan niin kuin ylimääräinen, susta ei kukaan välitä. Kuule, juuri sua Jeesus rakastaa, juuri sinulle Jeesuksella on käyttöä. Hän ottaa sut käyttöön ja alkaa siunaamaan sun elämää. Ja sä saat olla välikappale niille ihmisille, jotka ovat kaikkensa menettäneet. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.